Kiitoksia. Minulla on tässä tarkoitus vain luettelomaisesti kertoa, mitä tässä on tehty, että ne, jotka eivät ole täältä seudulta, niin pääsevät kartalle. Et suurelle osallehan nämä käytännön toimet ovat hyvinkin tuttuja. Ja tästä kartasta näkyy tämä meidän sijainti. Tämä on otettu etelästä kohti järveä. Ja tästä huomataan hyvin selvästi tämä maankäytön jakautuneisuus, eli täällä tuolla puolella. Länsipuolella on aika paljon tällaista maaseutumaista haja-asutusta ja toisella puolella järveä ja jokea on sitten enemmän taajamia. Tässä etualalla näkyy Hyrylän taajama, joka on tämän Tuusulan keskus. Ja sitten tuolla ihan kaukana takana, järven takana, pilkottaa Järvenpään kaupunki. Eli tämä maankäyttö on selvästi jakautunut itä- ja länsipuolella järveä erilaiseksi. Ja tässä on kartalla tämä sama tilanne ja tämä tällaiset perustiedot tästä järvestä. Tämä on tämmöinen aika pieni 6-4 kilometrin järvi ja kohtalaisen matala keskisyvyys 3 metriä ja syvin kohta noin 10. Ja valuma-alue on järven pinta-alaan aika suuri, se on 90 kilometriä ja siitä suurin osa on täällä länsipuolella, missä on tätä maatalousvaltaista aluetta. Ylhäällä näkyy Mäyränoja, Sarsalanoja ja sitten Haukkalanoja. Ja tuolla järven itäpuolella on sitten tällainen tosiaan tämmöinen pientalovaltainen ja taajamavaltaisempi valuma-alue. Ja peltoa tästä valuma-alueen pinta-alasta on noin 30%, asutusta 20% ja maaperä on pääosin savea, mikä näkyy hyvin selvästi tuossa järven värissä, eli on hyvin savisamea järvi luontaisestikin. Ja tosiaan noin suurimmat laskupurot on tuolla itäpuolella, eli siellä maatalous, ei kun länsipuolella mulla menee nämä ilmansuunnat sekaisin, anteeksi, nämä maatalousvaltaiset alueet on täällä suurimpien laskupurojen ympärillä. Eli tuossa toi Erkki Kukkonen jo vähän viittasikin tähän järven rehevöitymiseen ja sen taustoihin. Eli 60-luvulle asti, tai oikeastaan vuoteen 79 tämä Järvenpään jätevedet laskettiin sinne tällaisen vähän vajavaisen käsittelyn jälkeen. Eli sinne tuli hyvin paljon tätä pistekuormitusta sieltä jätevesipuhdistamolta. Ja siitä seurauksena oli nämä sinilevien massaesiintymykset ja talviaikainen hapettomuus. Ja jo vuonna 1972 ruvettiin hoitamaan tätä talviaikaista hapettomuutta tällaisilla ilmastimilla. Ja sitten jätevesien kääntämisen jälkeen tämä ulkoinen kuormitus puolittui. Ja se näkyi pikkasen siinä järven laadussa, mutta sinileviä ei silti saatu silloin vielä kuriin. Jo vuonna 1984 tehtiin semmoinen kunnostussuunnitelma, joka oli hyvin laaja ja kattava, mutta niitä ei päästy täysipainoisesti toteuttamaan sen rahoituksen puutteen takia. Et tässä oli ensimmäisenä ajatuksena oli tätä liejusedimenttiä lähteä parantamaan, eli sisäistä kuormitusta vähentämään. Ja silloin oli tällainen iso savipeittotutkimushanke. Mutta siitä savipeitosta luovuttiin, kun saatiin näistä biomanipulaatiotuloksista tietoa, mitä muualla oli tehty, ja ajateltiin, että se voi olla tässä tapauksessa ehkä parempi ja helpompi ja ehkä edullisempi tie tämän järven kunnostamiseen. Ja tosiaan tämmöinen Pro Tuusulajärvi -kansalaisliike oli hyvin aktiivinen tuossa 1997. He keräsivät tällaisen adressin. Lähes 9000 nimeä tämä adressi luovutettiin silloiselle ympäristöministerille, joka sitten lupasikin tälle meidän järven kunnostukselle rahaa, ja tämän jälkeen sitten kunnat lähtivät omilla osuuksillaan mukaan. Eli tämä oli hyvin merkittävä tämä kansalaistoiminta tässä hankkeen alkuun saattamisessa. Ja vuonna 1999 alkoi tämä varsinainen kunnostushanke, ja siitä lähtien se on jatkunut. Ja ensimmäisenä tavoitteena oli näiden sinilevien massaesiintymien kurin saattaminen, koska ne oli niin massiiviset. Ja sitten toisaalta hoidossa pyritään pitämään nämä petokalakannat, eli tämä kuhakanta, hyvänä. Ja ihan vaan listana nämä hoitotoimet, näissä myöhäisemmissä esityksissä kerrotaan sitten näistä tarkemmin ja tuloksista. Eli tämähän on keskeisin ongelma tällä hetkellä, tämä maatalouden hajakuormitus. Ja meillä on järjestetty neuvontaa ja tarkoitus tulevaisuudessakin järjestää tällaista tilakohtaista neuvontaa tiloilla, että saataisiin näitä vesien suojelua edistäviä viljelytapoja enemmän käytäntöön. Ja tällä hetkellä on maksettu niille viljelijöille, jotka on tehnyt näitä toimia, niin vesien suojelupalkkioita. Se on suuruudeltaan 250 euroa, eli se on tavallaan sellainen tietty kannustus siihen, että viljelijät lähtee tekemään sitä paperityötä sen
EU-ympäristötuen saamiseksi, koska se koetaan hankalana se, että se on haastavaa tehdä niitä papereita ja selvityksiä, niin pyritään tällä pienellä palkkiolla motivoimaan viljelijöitä siihen. Ja lisäksi sitten suojavyöhykkeistä on maksettu sellaista 20 sentin metrikohtaista palkkiota viljelijöille. Ja tietysti sitten, jos ne lähtee sieltä pellolta ne ravinteet, niin pyritään pysäyttämään niitä näihin kosteikkoihin. Ja niitä tänne on rakennettu. Mä näytän kohta muutaman kuvan niistä. Ja tosiaan toi Erkki Kukkonenkin mainitsi nämä hulevesien käsittelyn. Ja nythän tässä molemmissa kunnissa, Tuusulassa ja Järvenpäässä, on kaavoituksessa tosi hyvin otettu huomioon näiden uusien alueiden hulevesiratkaisut. Vanhoilla alueillahan se on vähän haastavampaa, kun on aika tiiviitä. Ja haja-asutusten jätevesiä pyritään saamaan kuriin. Se nyt ei ole meidän hankkeen varsinainen tehtävä, mutta seurataan tilannetta ja ollaan mukana siinäkin keskustelussa. Ja sitten järvellä on tehty tätä hoitokalastusta ja hapetusta. Siitä on varmaan monetkin jo kuullut ja tuttua hommaa. Ja siihen liittyy sitten tietysti hyvä seuranta, että me tiedetään, mitä siellä järvellä tapahtuu. Et ELY-keskus seuraa vedenlaatua. Ja kalastoa seurataan sitten yliopiston ja riista- ja kalatalouden tutkimuslaitoksen toimesta. Ja sitten näitä umpeen kasvaneita rantoja on pyritty sitten avaamaan hauen kutupaikoiksi ja sekä tällaisen virkistyskäytön ja veneilyn kannalta venerantojen edustalla niin, että pääsevät ihmiset ja kalat siellä liikkumaan. Ja sitten se, mitä tässä tulevaisuudessa tapahtuu, että tässä vesienhoitosuunnitelmassa todetaan, että tämä järvi on hyvässä tilassa 2021. Mutta siihen ei päästä ennen kuin me saadaan tämä ulkoinen kuormitus radikaalisti pienennettyä. Ja siinä saatetaan tarvita sitten jotain uusia menetelmiä siellä pelloilla ja mahdollisesti muuallakin näillä taajama-alueilla. Ja haasteen asettaa tämä mahdollinen ilmaston lämpeneminen ja lisääntyvät sateet, eli se huuhtoutuminen varmasti kasvaa sitten, jos pellot on siellä avoimina. Kiitoksia. Me pääsemme tässä sitten kohta yksityiskohtiin. Sen verran voisin vielä mainita tästä päivän järjestelystä, että meillähän on toi lounas 12, se on tuossa samassa tilassa ja iltapäiväkahvi on myös siellä. Mutta tässä aamupäivällä on semmoinen pieni 10 minuutin tauko, niin sen aikana saa tuosta aulasta sellaisesta pumpusta ottaa kahvia ja teetä, jos janottaa ja tekee mieli. Kiitos.